semmoinen peli olisi tänään testissä. Tuli hankittua tämmöinen käytettynä, mutta hyvin vähän käytettynä, eli vastaa lähestulkoon uutta. Mä oon täällä nyt ajellut viikon verran työmatkoja ja ajattelin, että pidemmittä puhetta voitaisiin mennä tuonne ulos, hieman ottaa ajotuntumat siitä ja kertoo vähän speksejä ja meikäläisen fiiliksiä. No niin, otetaan tähän alkuun. Ja... Sori muuten kun tuulee. Otetaan tähän alkuun vähän maastoajoa. Niin sanotusti. Hyvä tiehän tässä. Tänään satoi tosi paljon vettä. Mä joudun jo tänä kerran peseen tän. En oo hirveen suuri fani nyt tän suhteen, että ajellaan täällä. Kokeillaan miten nousee tämmösen. Ei nouse. Aivan liian jyrkkä. Joo, ei pysty, ei pysty. Aivan liian jyrkkä. Tässähän luvattiin 25 asteen nousut. Mutta tota, tämähän on. Ja mä katson, tää on varmaan 45 astetta ainakin tää kulma tässä. Tässä on just varmaan joku, tähän mä sanoisin, varmaan 30 astetta varmaan tää kulma. Jaksaako? Kyllä, just ja just. Tässä on tosiaan kyseessä tää E-Wayne E6075FRS sähköpotkulauta. Tää ei nyt oo ihan pränikkä, mutta se on oikeastaan tän arvostelun kannalta parempi näin, koska mua ainakin itteeni vaivaa monesti se, että kun jotakin sähkölaitteita arvostellaan sillä tavalla, että se vedetään paketista ja sitten sillä ajetaan se päivä kaksi, jos kyseessä nyt vaikka on tämmönen joku ajopeli. Ja sitten niin kun annetaan siitä jotkut arviot sen perusteella, niin ethän sä tiedä siitä laitteesta vielä yhtään mitään, miten se oikeasti kestää. Ja... kappas. Valot olivat meille suotuisat tänään. Sori, mutta täällä tuulee tosi kovaa. Toivottavasti kuulette mun äänen kuitenkin. Joo. Niin tota, tää on edellisellä omistajalla ollut puolisen vuotta. Ja sitten mulla tää nyt on ollut reilu viikon. Ja ei tällä ole kuin varmaan pari sataa kilsaa ajettu, eli... Lähestulkoon niinku voisi sanoa, että uutta vastaava lähestulkoon. Ei ole mitään sinänsä. Ainoa mikä tuossa nyt on sellainen, edellinen omistaja on kyllä vetänyt täällä sellaista tota rallia, että tuossa on toi takakumi, niin siitä on pinta syöpynyt ihan täysin, että siinä ei ole kuvio ollenkaan. Tähän siis tonnin lauta. Ja todella paljonhan kehutaan sitä Segwayn Ninebot Max G30. Ja siihen mä niinku ensin myöskin kallistuin, mutta siinä oli niinku muutama sellainen pointti kuitenkin, minkä takia mä sit en siihen päätynyt, vaan mä ihan niinku vartavasten rupesin tätä sit kattoo. Ensimmäinen pointti oli se, että mä painan itse yli 100 kiloa. Mähän on tällainen 115 kilonen köriläs. Ja se Ninebotti, niin siinähän on 100 kiloa kantavuus. Tää on hyvin samantapainen, samannäköinen. Varmasti on aika paljon matkittu sitä sen suunnittelua tässä tämän laudan suunnittelussa. Mutta tää on spekseiltään paperilla. Käytännössä joka osa-alueella parempi. Tää muutaman kilon painavempi, että se on oikeastaan melkein ainoa miinus. Mutta mitä tulee niinku moottoriin, tehoja enemmän tässä on 600 wattia, kun Ninebotissa taisi olla 350. Se varsinainen nimellisteho. Ja sitten taas akku on tässä 750 wattia, kun siinä Ninebotissa se taisi olla 540 tai jotain sitä luokkaa. Elikkä siinä on huomattava ero kuitenkin. Tässähän on siis nuo umpikumirenkaat. Ja itse en ainakaan niinku... Siis mua ei haittaa toi tärinä. Et joitain se ilmeisesti haittaa, totta kai se tärisee enemmän, kun tossa ei ole niin paljon joustoa, mutta tässä on kuitenkin sekä edessä että takana jousitus, mikä sillä lailla niin tekee tästä ihan mukavasti ajettavan, sanotaanko näin. Ja näillä vehkeillä ajaessa täytyy muistaa se, että nämä ei ole mitään maastovehkeitä. Näitä ei ole tehty mihinkään crossailuun. Eli niin kuin siis se, että siinä on jousitus, se ei tarkoita sitä, että näillä pystyy vetämään noista kanttareista ja pystyy tota vetää jotain flippejä. Ei, se ei ole sitä varten.
Elikkä jos haluat niinku säästää sitä sun lautaas, niin kannattaa ajaa hyvin varovasti. Olit sit minkä painoinen tahansa, vaikka olisitkin kevyempi. Niin kannattaa ajaa varovasti, rauhallisesti, kaikista töyssyistä ja erityisesti noista katukivetyksistä ja kaikista tommosista. Ihan siis äärimmäistä varovaisuutta suosittelen. Sillä tavalla sä säästät sitä lautaa todella paljon, lisäät sä käyttöaikaa. Mä olen pari päivää ajanut täällä sateella, siis suhteellisen rankassa sateessa tänään ja eilen. Ja pesin tän vehkeen varovaisesti, hankasi harjalla ja sitten rätillä ja suihkuttelin tuolta lokareiden alta ja ihan kevyesti tohon pohjaan. Tämähän on alumiinirunkonen. Tässä on tosi paljon tietysti sähkövehje kun on, niin on tota kiinalaista sähkötyötä sit vähän siesun täällä ja siinä mielessä kannattaa niinku olla varovainen aina kun veden kanssa on tekemisissä. Tässä ei ole muuta kuin tuo roiske vesisuojaus, että ei suositella missään tapauksessa, että ajellaan missään vesilammikoissa eikä välttämättä edes sateessa. 25 kilometriä tunnissa, ihan tota Suomen lakien mukainen huippunopeus. Mulla ei ole mitään tarvetta lähteä näitä kikkailemaan ja häksäilemaan, että itse en tarvitse, en koe, että tarvitsin sen nopeampaa vauhtia mihinkään, kun tieliikenne käyttöön kuitenkin on vehje otettu ja ei mihinkään leikkimiseen, vaan ihan rauhalliseen ajoon. Mutta siis mä itse tykkään, mulle on tärkeää kuitenkin se, että kun mulla on tuota massaa, niin se, että tässä on tehokas moottori. Että verrattuna esimerkiksi noihin moniin, en tiedä itse asiassa mitä kaikkea, varmaan voi olla parempiakin lautoja spekseiltään niin kuin vuokrakäytössä tuo kaduilla, en tiedä, mutta ainakin ne mitä itse olen käyttänyt, niin kyllä niissä lähtökohtaisesti on ollut heikommat speksit siinä mielessä, että vaikka akku olisi ollut täyteen varattu niin, tai ladattu, niin tota, täysi varaus, niin ei kiihdy yhtä hienosti kuin tämä. Tässä, mä tykkään tässä siitä, että tää lähtee kuin kanuunaa, että tässä riittää kyllä potkua, vaikka kuljettajalla painoa löytyykin. Tehdään tämmönen ihan nopea niinku esittely tähän kohtaan. Tuossa takana on levyjarru, mikä on vaijerilla. Ja sitten siinä on myöskin moottorijarru. Mä en ihan tarkalleen tiedä, että miten se niinku toimii. Kai se jotenkin on niinku automaattisesti myöskin yhteydessä sit tohon jarru tai tohon vaijeriin. Mä en tiedä tarkalleen. Jos joku tietää, miten se toimii, niin saa kirjoittaa kommenttia. Mutta edessä on sitten rumpujarru. Ihan tavallinen. Se on aika tehokas. Toi levyjarru mun mielestä ei ole ihan yhtä tehokas, mutta sitä toki voisi säätää. Mutta niinku ihan samantyyppistä matskua, mitä polkupyöristä löytyy. Tällä puolella nyt sinänsä ei ole mitään ihmeellistä. Tässä päällä me tietysti on nämä jarrukahvat. Oikealla on toi etujarru ja vasen on sitten toi takajarru. Siinä on toi soittokello. Ihan siis mun mielestä tosi hyvin suunniteltu. Kivasti tossa toi pieni koko, se ei ole mitenkään niinku tiellä, mutta se kuitenkin on tosi näppärästi. Tästä löytyy sit virtanappi. Sitä pidetään hetken aikaa pohjassa, niin laite sammuu ja hetki päällä, niin laite menee päälle. Tosta saa lampun päälle sit kun painaa kerran, tohon syttyy toi punainen merkkivalo. Niin kun näkyy, niin sit siellä on valo päällä. Se pitäisi toimia myöskin tota jarruttaessa sitten toi jarruvalo niin sanotusti. Sitten tässä on näitä eri moodeja. Eli kun painaa kaksi kertaa, niin nyt on P4, P1, mikä on, voidaan näyttää se saman tien. Se on tämmönen kävelymoodi. Eli jos sulla on tota humalainen kaveri siinä, tai en tarvi humalainen, voi olla ihan selvinpäinkin, niin tota, voit niinku mennä tämmöstä kävelyvauhtia näppärästi. Et siinä on ihan jees, että siinä on noita moodeja. Mut laitetaan se kuitenkin takaisin tohon P3, mikä nyt mulla on se nopein, ja laitetaan se pois päätäkin vielä. Tästä löytyy tää kauppakassi, tämmönen koukku, ja tähän luvattiin 5 kilon kestävyys. En ehkä itse laittaisi ihan niin painavaa, että sanotaan mulla on ollut tossa joku pakastepizza ja limu, se menee vielä, mutta en ehkä laittaisi sitten sen enempää. Tästä saadaan taitettua tämä laite. Se toimii ihan hyvin. Se mikä tässä vähän mietityttää ja mitä lueskelin, niin tämä osa. Eli tämä on siis lipstaakkeli, mikä tökätään sitten näihin, tähän koloon tänne. Ja sitten se ikään kuin lukitsee tämän
tangon sillä tavalla, että tota, se pysyy siinä, eli sä voit kantaa sitä näppärästi. Ja tää on aika heiveröisen olosta, onko tää jotain, mä en tiedä onko tää edes alumiinia, ehkä tää on alumiinia. Mut näissä on monesti ollut valmistusvirheitä ja nää on napsahdellut poikki. No, tän periaatteessa jos niinku osaa yhtään itse nikkaroida, niin tähän pystyy kyllä itsekin sitten tekemään jonkun korvaavan osan. Mut se on sellainen, minkä heti kyllä huomaa, että ottaa huomioon tää paino yli 21 kiloa, niin tämä osa on hyvin heiveröinen kantamaan se koko rasitus, niin mä en yhtään ihmettelisi, jos se hajoaa ennen mitä myöhemmin. Ja tossa edessä tosiaan näkyy noi jouset tossa. Ei se mitään ihmeellistä ole sinänsä. Ja tuo alla on sit semmonen... Se näkyy pikkasen tosta päältä, mutta ette sitä nyt näe. Siellä on myöskin jousi. Tossa on semmonen mikä erikoisuus, mikä monesti näistä uupuu. En tiedä, onko se sinänsä tarpeen. Mutta tossa on toi U-lenkki, mistä sen saa lukkoon. Että tota ei yleensä näissä ole. Et tota... Kyllähän nyt periaatteessa voi lukita, vaikka tota ei tossa oliskaan. Mistä tahansa, mutta onhan toi tietysti semmonen, se on semmonen niinku, sanotaan niinku peloke, tai semmonen, että se niinku näyttää vakuuttavalta, että jos sä tosta vedät lukon, niin se näyttää vakuuttavammalta kuin jostain tuolta. Et siinä on tollanen ihan perus tämmönen, mitä veneissäkin käytetään, tää liukuesteteippi, se on vähän heikonlaisesti asennettu, niinku tostakin näkyy, niin se ei ihan matchaa tohon, ja sit täältä puolelta täältä, niin se hieman jo repsottaa tuolta, et tota, en tiedä, kauanko se siinä pysyy, mutta toki se voi itse sitten fiksata. Senhän voi tuosta ottaa irti ja vaihtaa, jos haluaa. Ei siinä mitään. Sitten mitä mä luin tästä vehkeestä noita käyttäjäkokemuksia. Aika moni tuntuu sanovan, että nämä akselin pultit täältä ja ylipäätänsäkin pultteja siis haukuttiin, että ne on heikkoa tekoa, saattaa napsahtaa poikki. Ilmeisesti alumiinia pitkälti. Toki se tiedetään se laatu, mitä se on, se laadun valvonta siellä Aasiassa. Tämä siis valmistaa Wilfa jollakin alihankkijalla Kiinassa. Eli tota, Wilfa tekee kodin tämmöisiä koneita ja elektroniikkaa ja muuta. Sinänsä ihan ok merkki, mutta ne ei tietysti ole halunnut tätä sit myydä sillä. Onko tuossa muuten vielä muovi tuossa? Aa, kato, siinä oli vielä muovia tuossa. Valossa. Ei se nyt ihan potkittu ole vielä loppuun ajettu. Ei ole halunnut tietysti sitten omalla brändillään myydä näitä varmaan sitten tietystä syystä. Eli tota, valmistus voi olla mitä tahansa. Tuo levyjarru tietysti on semmoinen niin kuin nopea huomio siitä, kun tänään ajelin sateessa. Se kerää tietysti roskaa tonne. Eli se täytyy aina, jos se kastuu, niin se täytyy aina putsata. Ihan sama juttu kuin polkupyörässä. Muuten se kerää sinne roskaa. Se jarruteho tietysti ei toimi, siitä ei tule kitkaa. Ja se voi alkaa ruostumaan. Ja se päästelee ylipäätänsä semmoista ärsyttävää rohisevaa ääntä. Ja se syö noita osia tuolta sitten. Et se on semmoinen, mikä kannattaa pitää mielessä. Mä huomasin sitten myöskin tänään, kun se kastui ja sitten se kuivu, mulla oli se sisällä kuivumassa monta tuntia, niin se rupesi tekemään sitten semmoista, että kun mä hyppäsin tähän selkään, niin se rupesi päästään semmoista tosi pahaa ääntä. Ja mä ajattelin, että juman kautta, että mitäs nyt, onko sieltä jotain hajonnut, mutta ei se ollut mitään sen kummempaa. Yksinkertaisesti sinne pääsi vettä väärin paikkoihin ja se vesi oli todennäköisesti sitten vienyt myöskin rasvan pois sieltä. Eli siellä tietyissä kohdissa, missä on tuota jousitusta, jota kitkaa ja niin kuin näkyy, niin siinä on ruuveilla tai pulteilla laitettu noita tuota joustoa tuohon renkaan ja tuohon, että siinä on sitä eloa, eli se taipuu tuosta, tota, en tiedä välittyykö se, mutta sieltä jostakin, mä en ihan saanut sitä paikannettua, mistä se ärsyttävä ääni kuuluu, mutta mitä mä tein, niin mä putsasin sen tosiaan, suihkuttelin varovaisesti, pyyhkeellä yritin pyyhkiä sieltä ja ruuvarin avulla vielä työnsin sitä pyyhettä tuonne mahdollisimman syvälle koloihin ja yritin saada mahdollisimman paljon vasta hiekkaa soraa kaikkea pois sieltä. Jos on jonkun aikaa kuivunut, niin mä laitoisin ihan tuommoista niin kuin polkupyörän yleisöljyä. En tuonne jarruun, huom, ei jarruun, mutta siis tuonne pulttien käytännössä kohdille tuonne noin. Hieman nitkuttelin sitä ja nyt tuntuu, että se ei enää päästele mitään ylimääräisiä ääniä. Eli siellä oli vaan vettä väärissä paikoissa ja ei sen kummempaa. Öljyt lähti meneen. Ainakin näytetään vielä tämä yksi juttu, niin kun lähdetään ajamaan. Elikkä tässä on semmonen, no mä en tiedä mitä mieltä, on se nyt sinänsä ihan kiva. Että siis tähän voi kantaa ihan sillä lailla, että laittaa tämän vaan tämän tangon tästä, tai tuon putken tuohon. Ja sit se voi napata tuosta kouraa. Mutta tässä on siis semmonen ekstra vielä, että tässä on nämä vipstakkelit.
niin nämä on vähän jäykät, mutta tota, no, tehdään yksi kerrallaan. Eli noin, noin, me saadaan noin taitettua tonne. Ja sitten jos me nyt käännetään tuohon, niin se menee tosi pieneen tilaan. Ja tänäänkin itse asiassa, kun me töistä tuli, niin joku nainen siinä oikein niin kuin ihaili ja katsoi, hän oli polkupyörällä lähdössä ja katsoi, miten mä niin kuin kasasin tämän. Se oli, hän oli sillä lailla, että ai, että sulla menee pieneen tilaan toi. Et, tota, joo, sinänsä ihan näppärä, mutta niin kuin tuosta näkyy, niin toi raapii tuohon noin. Tuosta täytyy periaatteessa olla aika varovainen, yrittää niin kuin tehdä se sillä lailla, ettei hirveästi niin kuin, toi alkaa syödä muuten tota. Toi tää komposiittimuovi, mitä toi nyt onkaan tossa. Ja tota, niinku näkyy, ne on aika jäykät. Ja se johtuu siitä, että tosta sä voit kiristää sitä. Mä kiristin näitä justiinsa eilen, koska nää oli semmoset löllöt. Mikä sai aikaa sen, että sit kun mä laitoin ne tonne, niin ne ei pysynyt siellä, vaan ne lerpatti tällä. Eli jos ne niinku lerpattaa sulla näin, niin kannattaa noita kiristää. Ei kuitenkaan liian tiukkaa. Mut mikä tässä on vähän tyhmä, niin tätä ei oo ihan sillä lailla mitotettu. Näkyy taas tää kiinalainen laatu. Mikä tää vasen puoli. Näkyy. Se jämäkästi pysyy siinä. Oikea puoli. En tiedä näkyy se kuinka hyvin, mutta ääni ehkä kuuluu. Ding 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 ding. Se nitkuttaa tossa. Elikkä se on niinku, se on 0,5 milliä liian lyhyt tosta. Elikkä se ei niinku napakasti mene tohon. Elikkä eri kokoinen osa verrattuna tohon. Elikkä siinä on jälki voi olla mitä tahansa, niin sanotusti. Ei se sinänsä haittaa yhtään mitään, mutta se on sellainen ärsyttävä juttu. Tuohon periaatteessa voisi vetää jonkun. Siis tähän voisi vetää jonkun vahvikkeen. Silloin siitä menettäisi tämän edun, että tämän saa tällään niin kuin kasaan. Mutta sitten se pysyisi paikallaan jämäkästi. Sama on tässä putkessakin. Eli mä vähän veikkaan, että nämä on niin kuin yksilökohtaisia. Mä kiristelin tuolta kyllä kaikki pullotit justiinsa. Että se ei niin kuin johdu siitä, vaan yksinkertaisesti siellä on vain jonkunnäköistä väljyyttä. Se on, mä sanoisin, että se on niin kuin 1,5 millimetriä. Itse asiassa mä näytän sen ihan. Se on semmonen 1,5 millimetriä väliä. Missä kohtaa? Onko se niinku tossa? Tuo väli. Sitä todennäköisesti pystyis vielä jotenkin fiksaamaan. Pitää vähän tutkia. Mut se saa aikaan sen, että se tietysti niinku multiploituu, kun tullaan tähän päähän. Niin täällä se sit onkin jo. Se onkin sit jo 1-2 senttiä. Ei ehkä 2, mutta kyllä se varmaan 1,5 senttiä voi olla sit se liike tossa jo. Elikkä tota, ei sinänsä nyt haittaa mitään, mutta tekee tietysti semmosen fiiliksen, että jumakauta, mitä hittoa. Mut se on aika tyypillinen näissä tämmösissä alle tonnin sähköpotkulaudoissa. Ei mitenkään niinku tavatonta, mutta periaatteessa tuunaamalla voisi fiksata. Mut jatketaan tuota ajelua. Jutellaan lisää sitten ajelun lomassa vielä. Mut siis niinku katsotaan, tässä on esimerkiksi tyypillinen mäki, minkä tää puskee hienosti. Aika suht jyrkkä kuitenkin, varmaan 20 asteen nousu. Yli 20 kuitenkin. Ei mitään ongelmaa. Ei yhtään mitään ongelmaa. Sitten alamäkeen tietysti niin. Siinä vaiheessa kun tulee toi 25 kilometri tunnissa, se alkaa rajoittaa, se alkaa käytännössä kenttää, onko se nyt toi moottorijarrutus, mitä se alkaa sitten tekee. Elikkä tota, siinä vaiheessa kannattaa päästä kaasuvivusta irti, se lähtee menee kovempaa, pääsee sinne 30 kilometriä tunnissa suht helposti. Mä oon ladannut tätä niin kuin parin päivän välein nyt suurin piirtein. Ei tarvis todellakaan ladata parin päivän välein, kyllä tässä riittää latausta. Mut siinä vaiheessa, kun tuossa menee palkit tuohon puoleen väliin, eli sanotaan 2 palkkia jo tuosta hävinnyt tuosta latauksesta tai varauksesta, niin sen alkaa huomata kyllä sit tuossa potkussa, että sit sä et enää saa sitä samaa vääntöä siihen moottoriin. Ja kyllä mä oon niinku tykännyt sitten ladata sen täyteen. Me mennään kokeillaan nurmikolla, miten menee. En tiedä, miten tota saa vaihto akkua sitten, mutta luulis niitä saavan, koska näillä ilmeisesti on kuitenkin maahantuoja ja huolto Suomessa. Mut hyvin nopeasti siis. Laitaanko ihan huvikseen. No tässä on pikkuinen mäki, niin tää on silleen huono. Tässä voisi olla ihan jees kohta. Nyt ei tuulekaan. Ja tota, otetaan niinku polkasusta.
Mä lasken sekuntia, katsotaan huvikseen, kauanko menee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siinä alkaa jo meillä loppu. Noin 8 sekuntia. Mun mielestä ihan riittävä. Tää on ihan jees. Kyllä tässä niinku saa sen fiiliksen jo, että vauhtiin pääsee. Että ihan mukava. Mut se mitä mä tiedän sähkölaitteista ja se pieni kokemus mitä mulla tästä kyseisestä vehkeestä on muutaman päivän tai sadepäivän ajelun jälkeen on se, että ei se vesi tätä itsessään automaattisesti tuhoa. Se on enemmänkin sitten se, että miten sä sitten, mitä sä teet tälle laitteelle sen jälkeen, kun se on kastunut. Eli sanotaan, että se kastuu, sä ajelet sateessa, koitat välttää kuitenkin niitä pahimpia lätäköitä ja lammikoita, ettei nyt ihan niinku uita sitä siellä. Se kuitenkin kastuu automaattisesti, kun sä ajat sateessa, sen sinänsä ei pitäisi haitata yhtään mitään. Mutta sen jälkeen, kun se on kastunut, ei kannata ensinnäkään heti ensimmäisenä iskeä sitä laturiin, vaan antaa sen kuivaa aivan rauhassa. Ja jos on pakkasta, eli jostakin syystä saatte märäksi ja sitten ajattelet iskeä, että ihankin pakasti meidän taikka ulkona yhtäkkiä tulee hirveät pakkaset keskellä kesää tai jotain. En tiedä miten tällainen voisi olla mahdollista, tällainen skenaario, mutta kaikki on tietysti Suomessa aina mahdollista. Niin älä tee sitä. Älä missään tapauksessa laita sähkölaitetta, mikä on kastunut pakkaseen. Oikeastaan sama pätee myös ihan sit sillä, että vaikka se olisi kastunut, niin sanotaan, että jos sä ajat talvella jostain syystä tosiaan jälleen kerran, siis mennään niinku nollakelle hitä kylmempiin ja sä ajat tällaisen vehkeellä, niin älä kanna sitä suoraan sisälle lämpimään, koska se vesi rupeaa kondensoitua ympäriinsä, ei pelkästään tähän ulkopintaan, vaan myös tuonne sisälle. Ja sit sinne kertyy kosteutta, ja sit jos sä viet sen sitten uudestaan ulos taas pakkaseen ainakin, niin sit se menee paskaksi. Että tavallaan niinku tällaisia perusjuttuja, mitkä pätee niinku ihan kaikkiin sähkölaitteisiin, että kyllä ne yllättävän hyvin kestää, vaikka minkäänlaista sääsuojausta olisi, niin kyllä ne yllättävän hyvin yleensä kestää kuitenkin vettä. Et en mä niinku siinä mielessä itse oo mitenkään niinku huolissaan siitä, että miten se kestää, koska kyllä mä niinku vahvasti uskon siihen, että se sen luvatun pitää. Mut niin kuin mä sanoin, niin speksithän tässä on paperilla, jälleen kerran paperilla. Mä en oo koskaan itse käyttänyt sitä Ninebot G30. Niin mä en sinänsä osaa sitä sitten sanoa, että miten se ajotuntuma varsinaisesti poikkeaa tästä. Onko se sitten niin paljon kehnompi, en tiedä. Mut speksit paperilla on tässä paremmat. Että tää on niinku tässä hintaluokassaan. Ihan loistava peli siis. Mä sanoisin, että jos on varautunut siihen, että tää niin sanottu rakenne tässä itsessään ei välttämättä ole ihan vimpan päälle. Et jos on niinku semmoista kykyä kuitenkin fiksata itse ja osaa niinku perus, mitä niinku polkupyörähuoltoakin tulee, että ymmärtää sen, että noita jarruja täytyy kuitenkin tsekkailla ja pulttaja kiristellä ja muuta, niin mä uskoisin, että tää on ihan oiva peli, mut sitten se nähdään. Kesä tästä kuluu ja tätä käytetään vähän reilummin, niin nähdään se sit kunnolla, että kestikö tää sitten oikeesti, mutta mennään tänne. Mut siis tämä just, että olisinko voinut mennä tosta ton kynnyksen yli? Olisin, mut miksi helvetissä? En mä halua raiskata tätä vehjettä. Se on ihan sama kuin autolla ajaessa. Se on mun mielestä hauska just kun ihmiset jotka yleensä nuoret ihmiset, ne haluu niinku, ne haluu vemputtaa näitä vehkeitä ja sit ihmetellään kun se leviää, niin juu, miksiköhän? Kannattaa ajaa ihan rauhassa. Niinku, se on kiva leikkiä, joo, mutta en mä tiedä, ei kannata hommata tällaista laitetta kuitenkaan leluksi. Siis sinänsä on tää leluhan tää on, mutta siis, you know, semmoseks leikkikaluksi, että sit jos haluu niinku vemputtaa noita kanttareita täällä, niin kannattaa hommata vaikka joku semmoinen Denveri tai joku vastaava, että en välttämättä lähtisi ihan tieten tahtoon niinku raiskaamaan tämmöstä, koska mulle ainakin tää on kuitenkin aika kallis vehje kuitenkin. Jos tykkäsitte muuten videosta, niin hei, mä ajattelin, että tää voisi olla ihan oma videonsa, mutta mä en tee sitä, jos ketään ei kiinnosta. Mutta jos joku sanoo, siis ei tarvii kuin yksi, kaksi ihmistä sanoo,
haluatteko nähdä, niin mä varmaan voin tehdä, jos sille päälle sattuu. Ihan siis semmonen fiilistelyvideo ylipäätänsäkin, että mitä mieltä mä oon tästä niinku kulkupelinä. Että onko tää mun mielestä ollut kannattava hankinta työmatkoja ajatellen ja verrattuna siis autoon. Ja sit toinen niinku myöskin, mikä mun mielestä on ollut hauska, niin on se, että kun mä oon kertonut tästä, että mä oon tehnyt tämmösen hankinnan, niin se miten negatiivisesti... Negatiivisesti ihmiset on suhtautunut tähän, että se on niinku jatkuvaa semmoista... Lähes kaikki on niinku sillä lailla, että ei jumalauta, nyt sä sorruit siihen ja kai sulla on kypärä ja tiiäks se niinku semmoista niinku, että ei, että se on ihan niinku paholaisesta seuraava nyt, että huonolla polulla olet. Hauska vaan niinku huomata se, että miten niinku negatiivisia tosiaan aika monen ihmisen reaktiot on ollut, että näihin liittyy niin paljon sitä negatiivista uutisointia, että sinänsä en ihmettelekään, mutta en tiedä, jotenkin vähän hassua mun mielestä. Mutta hei, me voitais vaikka tähän lopetella. Tässähän on kaunis tämmönen. Oi. Ei me lähdetä tänne enää seikkailemaan, mutta... Näihin kuvia tunnelmiin. Kyllä mä itse voin tätä suositella sillä varauksella, että tosiaan tuota painorajaa. Mä uskon, että 120 kiloa on hyvin realistinen. Sekin voi olla hieman ylimitoitettu. Että kyllä itsellä hieman joka kerta, kun mä tähän päälle astun, niin tulee semmonen fiilis, että leviikö tää tällä kertaa, koska sanoisin, että jos on reilusti yli 120 kilonen kuljettaja, niin tää saattaa olla vähän liian köykäinen kummiskin. Vaikka tää niinku kallis ja sinänsä järeen rakenteinen onkin.